Siellä on saari. Siellä on mökki siellä saaressa. Kannaksella lauluja. Paavinahto kussuttaa metriä. Ritejärven tie 1.2. Joo. Ritejärven tie parkkipaikka sieltä. Paavinahto estää, siellä me käytiin. Ei. Harjun päällä. Tie 2 kilometriä parkkipaikkoja. Ritejärven tie 1.1 parkkipaikka. Tänne suuntaan. Aika yksityismökki.
tuolla. Joo, varmaan. Yksityisalue siellä lukee tuolla. Se onkin hyvä merkitä tähän nuo yksityisalueet, ettei retkeilijät mene sinne vahingossa. Tästäkin voi mennä kato. Ei tiedä niin. Rutoilemaan sinne vielä. Komeat kalliot tuolle. Ei me Ei, tuolta en tiedä. Niin toi onkin toi se näköalapaikka, mistä tuolta alusta tultiin. Tuolta puolta mentiin ja kierrettiin vaan sinne toiselle järvelle tuolta. Se toinen järvi oli tolla ja sieltä kierrettiin tänne takaisin. Täällä on se laava. Sitärintie 09 parkkipaikka. Ydinritajärvi 100 metriä Hornio. 3,6 pääsis tuosta Hornio. Eli sinne meni. 900 metriä parkkipaikka. Sen verran, että pärjää kotiin saakka. Sitten mä teen sen ruokaa. Kalaa ja perunanmuuta. Taas komeasti. Portaat ja pitkospuut. Paljon yli. Laavulla oli väkeä paljon. Laavulla oli porukkaa aika paljon. Siitepölyä välittömästi tätä männysiitepölyä tuossa. Kamera täynnä. Tässäkin on tulipaikka. On kyllä paljon näitä tulipaikkoja. Tässä 70 metriä. Näkyis komeasti. Tuolta kiipeästi.
Ja Viran puita. On kyllä komea maisema. Tuntuu ihan turhalta tämmöiset jonkun tiet kävelis. Se lisää tätä liikennemäärää, kun nämä laitetaan tämmöisen helppokulkuiseksi. Mä lähireitti. Eihän tuolla sitten ollut kattolla kauempana mitään. No niin, nyt ollaan tästä risteyksestä, kun tästähän mentiin tuonne, tultiin nyt ammussuuntaan ja mennään tästä takaisin 400 metriä parkkipaikalle. Ihan mukava päivä. Nyt tässä vähän porukkaa liikaa tuossa laavulla. Se oli se tulipaikka, missä taukoa pidettiin. Se oli hyvä. Hyvä kun sinne näitte, että